Minä olen Mats Söderström ja mä toimin Tominvest konsernin toimitusjohtajana, perheyritys viidennessä sukupolvessa. Miten tulit mukaan tähän valmennukseen? Minut lähetettiin tähän valmennukseen, kun haluttiin parantaa vuoropuhelun perheen sisällä. No, mitä olet saanut irti? Mikä on ollut tärkein tai paras anti sulle? Tämä intimiteetti, mitä tässä on saavutettu parin päivän aikana, niin se on ainutlaatuista. Ja se, mitä lopullisesti niin kun tulee hyötyä, niin ainakin näen kommunikaatiopuolella ja sitten myöskin ehkä toimintapojen niin kun omalta kohdalta, mitä voi terästäytyä, niin tuli paljon hyviä vinkkejä nimenomaan kollegoilta ja alustajilta. No, voitko harkita osallistuvasi uudestaan johonkin vielä valmennukseen ihan vapaaehtoisesti? Kyllä, suuremmalla todennäköisyydellä olen seuraavan kerran vapaaehtoinen.